flikkoon. Se oppi auton mua vaan dopi kynä ruiskuu. Mielen maalatusti rekoista kuva nyt muistuu. Utsi puhuu systerille Mikosta aina shitti. Mut siitä tia hakattiin vaan niitä nyt pääsi viittiin. Mikko näytti mulle mitä on graffiti taide. Mä olin pelkkä lelu mielestä vaan metro raide. Hei Asa ja Kaide. Mä oltiin wackin paikka reitää. Mut Mikko sanoi et teistä tulee vielä tippureita reitä. Respekti siin harmi ettei löytyny auto hommiin. Systerin kanssa meni poikki ja rupes vetää kongiin. Vielä massi kävi myllyn purosaston sillaan. Niin pelapujessa on niillä